Hyvää päivää teille kaikille, tää taas Veskat 10. Tänään me kuvataan vähän ovetta. Taas kerran. Toi just vaihto paikkaa. Mulla on jo 2 tappoa. Samuli! Mä kuvaan. It'll take more than that to stop me. Hyp. Haettaako? Alright, bing! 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 Noniin, mä kuolin taas. Mulla on 3 tappoa. Mä oon prosenttia sun tosta ultiston. Hei. Sampa. Mulla taas on 83. Nytten on 83. Nyt on 84. Mulla on 4 tappoa jo. Okei. Okay. Lose the battle, win the war. Apagando las luces. No, mä olin just menemäs ylöspäin. I'm not even close to done. Onks meillä yhtään hiileriä? On yksi. Rising up a cost. No. Mulla on 6 tappoa ja 5 kuolemaa. Okei, ja mut kuolema. Okei. The battle goes on. No, mä olin just hyppäämässä, niin meitsi kuoli. Mont prosenttia sultista. Mulla on 86. Oon mä kerran. Noni. Ping. Ei. Mä sain 1 tapon tossa noin ja... Ne. Kun mä vedin mun ulti. Noni, se peli taisi olla siinä.
Ootte vai? Ei ihan kaikki. No niin. Escort the payload. Gemeinsam kämpfen wir. Bin hier Lato. Someone help me move this thing. Nyt mulla on vähän HP:tä, vain 39. Oho, mä vedin vahingossa Hanson. No. Mulla on 9 tappoa jo. Näittekö te mitä just äsken tapahtui? Katsoja. Toi yksi meidän jengiläinen hyppäs veteen. Okei, okay, mulla ei ole vielä. Ei! Mä melkein sain pistettyä ton lyötyä tota tyyppiä. It'll take more than that to stop me. No one can hide from my sight. They've returned. 60 seconds remaining. Stay down. Let's get this payload across the finish line. Rising uppercut. Meteor strike. Ei, Hansu sai vissi, mut me etsit tapettu. Mulla on 10 kuolemaa ja 10 tappoa. Mun tavoitteena on aina saada ekana tai enemmän tappoja kuin kuolemi. Niinku henkinen. No joo. No niin. No niin, Hans. No niin, ja katsotaan vielä tämä. Ja sit pistetään video poikki. Mut hei, kiitos kun katsoitte tän videon. Tilatkaa kanava ja se olisi morjens.